Joo, se on pottukore tässä ja tässä on nyt siitä nakaan syynistä joku pari tuntia aikaa. Siinä tosiaan niin tunnin ajan kyllä maha kramppasi ihan kunnolla. Kunnolla kramppaan, mutta ei tullut ulos sitten tavara, että se pysyy sisällä kaikki. Ja otin tuossa jääkylmän suihun sitten ja siitä se pikkuhiljaa helpotti, mutta tuo se kakkiminen tuossa pelottaa kyllä sitten huomioon, että mitä siitä on luvassa. Mutta ei siinä mitään, siitä se levittiin ja ruvetaan miettimään uusia juttuja sitten tulevaisuudessa. Tänne on, kyllä minä tuossa jossain vaiheessa, niin en osaa sanoa, niin kyllä jossain vaiheessa taalisettikin on tuo ahi. Tää onhan siellä porukka, että siellähän on varmaan tuo Volvokapa ja Toukka ja Herra Koffi ja mä, niin että Kapalla on sinne adminit, niin Kapa on siellä varmaan, eikä tule päivittäin pyörin, niin kyllä siellä yleensä aina jotta porukka tää on, mutta itse en tiedä, kyllä minäkin siellä aina olen, että tänne niin tulee kyllä jossain vaiheessa ja salasanahan siinä on savolainen ja näin pois. Ja Volvo Kapalle terveisiä vaan. Volvo Kapa on hieno mies. Ja minä voin laittaa tuon Volvo Kapan kanavan linkin, niin käykö hän kahtoo sen Volvo Kapan kanavalla. Se on noin Volvo mies. Mutta ei siinä tämän kummosempia mulla ole, että vähän tässä niin raahatella vielä tuota roppaa ja sitten kun tuota kohta joo tänne taas nyt chattiin vaikka. Voisin minä tähän jonkun semmoisen pikku tarinan vielä kertoa. Olen minä tuolla Taanin puolella kertonutkin, mutta jotka ei sillä ole, niin kerran tuli tuota kotiviiniä. Ei kun ei se kotiviini ole, kun se on sisko toi mulle tuota laivalta. Laivalta toi viiniputeli ja minähän se siitä join sitten ja sitten tuli taas se kuuluisa aamu ja minä ihmettelin, kun minä heräsin, että miten on niin kylmä asunnossa. Niin minä olin yön aikana niin kumman niin ikkunan ripinyt niin saranoin niin irti. Ilmeisesti oli aakassu ja en tiedä onko roikkunut niin se voi mitään tehdä, mutta ne on irti ja toinen ikkuna on kadoksessa ja minä löysin sitten sen rappu, kyllä ne rappukäytävä vissiin kantanossa. Sieltä löytyi se toinen ikkuna ja minä mietin, että ei jumalauta. Mitä taas on tapahtunut? Leikkaat siinä uudet ikkunat ja selittely, että minkä takia näin on käynyt. Ja siskolle kiitokset, että kiitos tästä hienosta tuliviasesta, minkä toi tämä kotiviini. Viini, minkä se sieltä laivalta nyt toikkaa. En muista mitään paskoa se ollut. Kyllä se on viini kanssa nyt pistettä tuo. Kupoli sen verran sekaisin, että olen vältellyt kyseistä ainetta. Mutta ihan olvilinjalla on mänty jätetty viinit sekä salmikkikosut sekä kirkkaat viinat takalla. Mutta ei, mulla tämän kummosempia tässä tällä kertaa. Ja näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.